Tässä kuoli yhteensä 10 ihmistä. Ja lopuksi urheilua. Krista Pärmäkoski hiihtää huomenna sunnuntaina MM-kilpailujen pariviestin yhdessä Jasmi Joensuun kanssa. Hiihtojärjestystä suomalaiset eivät vielä lauantai-iltapäivällä julkistaneet. Ennakkoarvioissa Joensuun pariksi kaavailtiin torstain sprintissä 8. hiihtänyttä Katri Lylyn perään. Pärmäkoskella on ennestään pariviestin M-pronssia vuoden 2013 kisoista Italian Val di Fiemmestä. Lisää uutisia osoitteessa mtvuutiset.fi. Elämäsi musiikkia. Radio Nostalgia.